Surullisen tilaisuuden vuoksi tämä on tulossa Mauthausenin vala 16. Toukokuuta 1945 Heinrich Durmel luki kansainväliselle komitealle seuraavan Mauthausenin valan kaikkien entisten Mauthausenin poliittisten vankien puolesta. Pitkä leirilläolo on syventänyt ymmärrystämme kansojen veljeyden arvoista. Uskollisena näille ihanteille vannomme solidaarisesti ja yhteisymmärryksessä jatkavamme taistelua imperialismia ja kansallista yllyttämistä vastaan. Aivan kuten maailma vapautettiin Hitlerin ylivallan aiheuttamasta uhasta kaikkien kansojen yhteisillä ponnisteluilla. Meidän on pidettävä tätä taistelemaamme vapautta kaikkien kansojen yhteisenä eduna. Rauha ja vapaus ovat tae kansojen onnellisuudelle. Ja maailman rakentaminen uusille sosiaalisen ja kansallisen oikeudenmukaisuuden perustalle on ainoa tie rauhanomaiseen yhteistyöhön valtioiden ja kansojen välillä. Saavutettuamme vapauden ja taisteltuamme kansojemme vapauden puolesta haluamme säilyttää leirin kansainvälisen solidaarisuuden muistoissamme ja ottaa siitä opiksi, kuljemme yhteistä polkua. Kaikkien jakamattoman vapauden tietä, kansat, molemminpuolisen kunnioituksen polku tehdä yhteistyötä suuressa työssä uuden, vapaan maailman rakentamiseksi, joka on vain kaikille. Muistamme aina kaikkien tämän uuden maailman puolesta taistelleiden kansakuntien suuret veriset uhraukset. Kaikkien kansojen vuodattaman veren muistoksi. Natsifasismin murhaamien miljoonien veljien muistoksi lupaamme, ettemme koskaan jätä tätä polkua. Kansainvälisen yhteisön turvallisille perustalle haluamme pystyttää kauneimman monumentin, jonka voimme pystyttää kaatuneille vapauden sotilaille, vapan miehen maailman. Käännymme koko maailman puoleen kutsulla, auta meitä tässä työssä. Eläköön kansainvälinen solidaarisuus. Eläköön vapaus, suomeksi.